going to play some Need More Mewing this game. What my circle is playing. Let's go. Okei, mennään. Ei English. No English. Need more mewing. Tuukka. Aha, mä sekoitin. No, serkku. Arvaa mitä? Pitäisikö mua aloittaa miua? Okei. Bye bye. Tapetata apina. Tuukka. Eiku. Serkku. Taas sekoitin. Hänen nimi on Serkku. Tälle. Älä näytä mua keskää! Tai mä teen YouTubeen sun face reveal ja name ja ikä. Tästä. Oh, hienoa. Okei. Okay. Pota noise! Bro, tänään me otetaan TikTok Chris Party. Uima! Hei, ei. Tiedätkö kun tässä on se nainen, kun mä tässä miuin, niin se, kun mä tapoin sen lemonen ja se juoksi tänne. Sit se oli tässä. Sit se näki, että näetkö kun mä tapoin sen näin. Sit mä tapoin sen. Mä oon naisten hakkaaja. Meikö mennä sinne TikTok Chris Party? Mitä? Niin siinä lukee, että pitää katsoa silmällä ruokaa. Mä menen otavaan. No, joka käydään juomassa. Koska TikTok Chris Party. Nyt juodaan. Juodaan. Sitä on kannata. Mitä? Why I can't stop? Grandpa. Okei, tuleeko TikTok Chris Party? Grandpa, voiks mä mennä TikTok? Voinko mä mennä TikTok-listalle? Okei, nyt mä käytin se tytön. Tapoitko sen lemonen? Ei, kun mä etin se tyttö löytyi. Mä en pysty moggaa sitä. Niin, et vielä, koska mun pitää tapaa se lemonen. Mä tapata pikkupojan! Näytä! Mitä tappaa Grandpaa? Saatte kattokaa, nyt tapetaan kaikki. Kaikki! Nyt tapetaan Grandpaa. What the fuck? Grandpa, what are you? What happened? Mun näyttää vittu punainen. Mä tiesin, että mitä sä teet. Ei. Sä et niinku arvoa. Mä kidutetaan. Missä mä olen? Minun pitää saada se pois kamerasta. Oi, suhan ei päästä. Mulla on hyvät housuja. Mä oon niin tosaan. Mitä? Mitä? Mun poppo ampui mut haulikolla! Sä otti haulikolla kuule. Surullinen ending.
enää se TikTok-risparti. Otan ne kaikki ne On posterit siellä sieltä. yksi. Häh? On siellä vielä yksi. Mikä? Ei kuolla mitä. Siinä, jos sä menet siihen keittiöön, niin siinä pöydällä lukee Mäkkärin puhelinnumero. Niin sitten ja sit kun tulee se, että sä pystyt liikkoa kaikki taulut, niin sen yhden taulun takana on numerokoodi. Sit sä pystyt käyttämään sitä puhelinta, niin mä aion soittaa sit Mäkkäriin. Nice. Niin kaikki mennä uudelleen. Jos nyt sitten Oota, missä oot nyt? Me keittiö. Se on mun serkku tuolla samalla tavalla. Onko se tossa pöydällä? Toi lappu. Toi. Mäkkäri puhelimella. Ne 02. No kuitenkin mokastaa. Haluatko tiedä mikä sen Shotgunin endin nimi on muuten? Niin se Shotgun. Se missä sun pappa ampuu sut. Se on Grandpa. Toi Grandpa endin. Grandpa became the Rizzler and Muse. Ja pelataan nyt, yritetään päästä TikTok Rispartiin. Okei, oikeus me soitetaan vaan tolle... Helvetti! Me soitetaan tolle McDonald's. Hello dog. Ei joo! Pappa, mä luulen, että mun toi leukalinja on hyvä nyt. Ok, naha. Ees paskaakaan. Kato, mun vauva, kato, meidän vauvat on vähän lentänyt tää. Kato. Serkku. Mä menen vessaan. Okei, mä luulen, että kaikki haluaa kuulla sun bubu äänet. Ota siitä vauva. TikTokien. Milloin mä voin ottaa ne postereita? 4 2 0 6 9 6 9. Okay. Missä on ainakin puhelin? Vois soittaa. Muuta vaan. Okei, näytä mun jawline on hieno. Muuten milloin mä pääsen TikTok-rispartiin? TikTok Risparty! I'm coming! No kuitenkin, mokkataan tää Grandma's Lovely Garden. Nobody cares to see. We are best of the... Ujua, nyt mä saan nää postereita. Jotakin tuolla X. Okei. Milloin mä voin puhua tolle Mäkkärille? Serkku. No mä voin soittaa Mäkkärille. Onks sun se puhelinnumero? Sitten kun sä pystyt liikkoa niitä tauluja, niin mä voin näyttää. Ota. Mene sinne... Mä voin ottaa ne postereja vaan. Ne on kohdattuja. Nyt sä oot menossa tekemään sitä ohio-endingiä. Älä sitä tee, älä ketään niitä. Sä oot halua tehdä sitä. Se on oikein se. Sä menossa. Niin ota, mene pois. Sitten heti vasemmalle. Mene heti. Ota. Ei, näin, ota. Ei kato, taakse! Toi kissa. Niin sen takana on puhelinnumero. Sen jälkeen sä pystyt soittamaan. Aika.
Mikä oikeasti on Mäkkärin puhelinnumero? Miten mä soitan oikeesti vastaan? Tällaiset pelit on hyvin. Niin. Mock the car. Missä kohdassa sä oot? No, mä oon just tehty sen yhden tingin, eli se säätienkin niin, että mä tein heti jatkoon sitä videoa, niin mä vielä osin samat videot. Nyt mä tikkoin ne kaikki ikkunat. Nyt se testaa mun leukalingaa. Sama. 122. Nyt se on 174. Okei, nyt mä saan tehdä taulut. Okei, 4090997. Kun tuolla oli toinenkin numero. Missä on muuten puhelin? Se on siinä kissataulun koko. Eiku, se on siinä kissataulun vieressä. Siinä. Tossa Ei, toi valkoinen. Pystyykö se? Sun pitää ehkä vetää ne kaikki peitin. Vedä ne eka. Joskus kuitenkin. Vedääkö ne vaikka kaikki? No kaikki tiedätte. Ja tuoko skippiä myös. Josta haluatte? Visiti boob. Mä en pysty vieläkään soittaa. Call the president. Mulla tuli tämmönen call the president. Ja sit mä pystyisin soittamaan, mutta sit se ei tullut soittaa. No. Entäs nyt nää? This mugging has made... Oho. Mikä kukka keksei, vaikka mä mokkasin jo. Joo. Okei. Sorry krämppaa. Mun pitää mokkaa tää. Sori vauva. Toista kakkaa. Mitä se nyt tee? Mä mokkasin huoneen. Ja overpay keksei. Ai, mä sain ottaa jonkun tommosen lipun. Niin se. Mä lapsi. Miks mulla on auraa? Ai. Vois sä pelata tähän normaalistikin, mut sit mä en tiedä mä en korvallista. Mulla seinällä kyllä. Tää lapsi on punainen. Miksi tuo lapsi on Hei, punainen? mulla tuli... Mä sain jotain täältä joku... Mä otin jääkaapin päälle jotain keksejä. Niin siellä on keksei. En mä tiedä ne. Mä pistin ne uuniin. Joo, meikä on mokkannut jo se. Just teille. No mä menen tässä ja sitten puhumaan.
Miten kauan ne on siellä? Hei, mitä himmettiin? Tää tyyppi on eloskene. Se lemonade-tyyppää. Kato. Mä löysin se. Mä en ottaa posterin. En mä pysty montaamaan kitseni. Mä keksit sen. Mä en oikein tiedä. Lähtee. Eating Simulator Epic Music. Nyt lähtee. Heti kun tulee The Doctor, niin se lähtee eating. Mä flossaan lähtee mun pelin. Mä lyön se N. Nyt! Poisonot tuli! Mitä? Poisonot! Okei, jatka. Näytä. Poisonot? Fanantax! Fanantax, oh shit! Ai kuukuus. Ota, mun pitää stoppaa tää voi kyysellä. Sorry crap. Miten mä voin ajaa tätä autoa? Neväs. Noniin. Tutkikaa niin mä mukaan koisenot. Se pomotti! Koisenot kuoli. Skillissä. Äijä, mä sain Phantom Tax ending. Kato. Ei. Saada Phantom Tax. Mun piti saada se mäkkäri. Mut mä sain Phantom Tax. Mun jawline change. Kaikki poisonatsanit on toisen mä tapoin sen. Se tuli ottaa Phantom Taxeille. Mä teen nyt heti perään uuden video. Ja kiitos kun katsotte. Seuraavasti tehdään TikTok Disparty ja sitten tehdään toi mäkkäri. Kiitos kun katsotte. Call president. Hei näytä! Tuliko sun se? Joo, Me pistäisi mäkkäri. tossa on se. Älä sitä pistä! Se on pressana. Mitä? No pistä se puhelinnumero, mitä se on. Mä muistan se puhelinnumero. Oliko 406969? Se oli 406969. 406969. Ei anna mun soittaa. Chatti, nyt tehdään taas tätä. Viime episodissa me saatiin... Mikä? Phantom Tax ending. No sit sä. Ja mikä säädön, niin kuin mun pappa on tullut hallikoon. Ei oo naurettavaa takasti. No se ei näyttänyt, että se rakasti sua. Ei vittu rakasti, mä Ei se ota mun soittaa. What on earth? Kun mä soitan presidentille. Teekö se video? Joo. Listen to me, president. Wait. No. What? You are going to do what? Tun, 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 tun. Se oli 4206969 se mäkkäri. Ai niin joo. Vois mä soittaa uudelleen? No, eiks toi ole endin? No, Tällä näitä kaikki voi saada. no se oli nyt... Mä sain Skibidi ending. Sitten mä sain Flipille. Sitten mä sain Phantom Tax ending.
Miksi täällä on? Täällä on alien! Alien skal via mog. All the power is gonna go. Oho. Sen kun mä sain Faceille silmat tääks. Näytä. Mä vaan. Siksi että se voi saada muutenkin Facebookilla sen ilmoitteeksi. Ei nyt se tuli takaa. Kato! Kato! Mitä? En tiedä. Oota, näytä. Continue. Paina continue. No, se oli varmaan siinä. Kiitos kun katsotte ja nähdään ensi videoparissa. Moro!